tovi aikaa. Nimittäin ulkona meillä on tuo tapahtuman virallinen taukopaikka, eli Olvi Time Out-teltta Triosport ja Valtti Areenan välissä. Siellä teltassa on myynnissä makkaraa ja kylmää olutta. Kyllähän se maistuisi itsellekin, mutta ollaan nyt täällä hommissa kuitenkin. Ja muista vierailla myös tapahtuma torilla. Siellä on myynnissä painituotteita, virallisia kisavaatteita, koruja, aloe vera tuotteita ja Suomi fanitavaraa. Ja tapahtumamme on mukana puhtaasti paras kampanjassa ja myös heidän standinsa löytyy tapahtuman torilta. Ja vielä aulassa on lasten leikkipaikka Miniman taka ja se odottelee pieniä kävijöitä tuolla ihan narikan vieressä. Ja jos ei tuo pakettiauto ole vielä hihase siirtynyt, siis rekisterinumero ZEY123, niin käytkö siirtämässä sen vähän parempaan paikkaan, niin bussit pääsevät kääntymään. Kiitos. Käsivarsiheitto, en ole montaa tuollaista nähnyt vielä tänään, mutta se nähtiin tuolla Aamotolla. Tuolla kuittaa siinä Namibian herran ryntäämisen, jos näin voi sanoa. Ja korjataanpas, täällä herrat ovat ihan yössä näköjään tai sitten innoissaan noista suomalaismenestyksestä. Nimittäin Hiltusen ottelu on aivan tuota pikaa, joten nyt mahdollisimman nopeasti taas takaisin halliin sisälle, jos ulos ehditte menemään. Nimittäin A-matolla näemme kohta Hiltusen toisen kierroksen ottelun. Siinä on nyt sitten tämän ottelun jälkeen yksi ottelu enää välissä tuolla A-matolla. Että 10 minuuttia kenties. Nämä ovat tämmöisiä arvioita aina, koska otteluhan voi päättyä hyvinkin nopeasti, jos selätys tapahtuu. Mutta Juha Hiltunen siis aivan kohta puoliin matolle A. Ja C-matolla ottelu päättyy. Voittajan minä Risto Marinov, Bulgaria, Bulgaria. Ja matto C, ottelu numero 261, match number 261. Valimas Venkaitits, Lituania, Liettua, Jan Fischer, Germany, Saksa. Ja A-matolla selätys, voittajan minä Julian Dennis Witt, Poland, Puola. Ja A-matolle ottelu numero 194, match 8, match number 194, Vladimir Pogudin, Uzbekistan, Pan Cheng, China, Kiina.
Ja tuon aamatolla nyt alkavan ottelun jälkeen on Juha Hiltusella jo ottelu. Ja D-matolla ottelu päättyy. Siellä voittaja winner Jonas Triantafillidis, Chris Kreikka winner. Ja sitten D-matolle Matt D, ottelu numero 295, match number 295. Artur Saminyan, Armenia, Vladimir Gegeshidze, Georgia, Georgia. Sarja 84 kiloa, category 84 kilos. Eli A-matolla nyt käytävän ottelun jälkeen on Suomen Juha Hiltusen ottelu, toisen kierroksen ottelu nimittäin, ja Hiltuselle tulee vastaan Kirgistanin Begaliev aivan tuota pikaa. Ja juuri sain tietää tuossa, että Välimäen seuraava vastustaja on sitten tuossa